ja tervetuloa kuuntelemaan Sotaa ja historiaa -podcastia, Suomen matalakynnyksisintä historiapodia. Mutta Sotaa ja historiaa -podin otsikon alle mahtuu myös ihan yksikkönä se sotaa. Tänään voin ilokseni ilmoittaa, että meillä on podcastissa vieraana majuri Antti Paronen, suomalainen sotatieteen tohtori ja tutkija. Hänellä on operaatiotaidon ja taktiikan dosentin arvo Maanpuolustuskorkeakoulusta. Lämpimästi tervetuloa. Oikein paljon kiitoksia, kiitos kutsusta. Antti, sä oot Suomen todennäköisesti seuratuin virkamies ja ehkä yksi näkyvimpiä Ukraina-kommentaattoreita. Joo. Miten tämä koko mediahässäkkä tämän ympärillä on nyt näyttäytynyt sulle? Että ollaanko me kaikki täysin väärillä poluilla tästä koko konfliktista ja tavallinen kansa ei taaskaan ymmärrä mitään, vai onko oikeasti niin kuin tiedotusvälineet tehnyt tehtävänsä? No, kyllähän tämä on niin kuin siis kokonaisuutena, jos me ajatellaan ihan tuosta sodan syttymishetkestä lähtien, niin tuntuu, tai ylipäätäänkään tuntuu siltä, että moderneissa konflikteissa niin meillä tulee joka kerta sellaisia uusia alustoja. Mä muistan joitain vuosia sitten jossain Keniassa oli sellainen terrori-isku, jossa puhuttiin, että Twitter tuli isosti tällaiseen niin kuin poliittiseen väkivaltaan, koska se terrorijoukko, joka teki iskua tällaisessa ostoskeskuksessa, niin se twiittasi tekemisiä. Ja tässä suhteessa niin ensimmäisiä kertoja me nähdään nyt tässä niin kuin tällaista sodankäynnin ja sodasta viestimistä Twitterissä ja erityisesti asiantuntijoita Twitterissä. Me nähdään sodasta leviävää kuvakerrontaa TikTokissa, jossa aikaisemmin me nähtiin niin kuin tanssivia ihmisiä. Eli siis se, että meillä niin kuin syntyy tällainen niin kuin sekä tavallisen median rinnalle ja sellaiseen niin kuin passiiviseen viestintään tällainen hyvin interaktiivinen tapa kertoa ja keskustella sodasta nimenomaan näiden modernien alustojen kautta, niin se, että en nyt halua ehkä sanoa ottaa harteille sitä niin kuin seuratuin virkamies, koska ilmeisesti Twitterissä myös Mika Aaltola löytyy, niin hän on sieltä jonkun verran edellä meikäläistä niin kuin seuraajamäärissä, mutta että tahdon sanoa vaan sitä, että ihmiset etsii myös tietoa sieltä tavanomaisen median ulkopuolelta, koska se tiedon tarve tällaisessa sodassa tai ylipäätäänkään niin kuin uudessa eurooppalaisesta sodasta on ihan valtava. Ja se, että jos ihmiset haluaa edes jollain lailla pureksittua juttua, ja sitten kun se löytyy matalalla kynnyksellä jostain sosiaalisen median alustalta, jota käyttää muutenkin elämässään, niin kyllähän se niin kuin selittää niin kuin sitä myös, että tällaista mielenkiinnon kasvua myös meidän suuntaamme. Joo, kyllä. Tässä juuri googlasin, niin teillä on tosiaan vielä Aaltolan kanssa noin 10 000 seuraajaa eroa, mutta eiköhän se tässä koko ajan kavene. Joo, hauska sinällään, joo. Mutta siis yhtä kaikki kertoo mun mielestäni sitä, että ihmiset haluaa niin kuin tietoa sekä siis taistelutapahtumista, analysoituu tietoa taistelutapahtumista sekä sitten myös niin kuin näkemyksiä ulkopoliittisesti ja strategisista vinkkeleistä, mitä esimerkiksi ulkopoliittinen instituutti tarjoaa. Ja tänä päivänä, jos me haluamme tällaista niin kuin ihan niin kuin sekä meidän tapauksessamme Maanpuolustuskorkeakoulun kannalta niin kuin täyttää sitä yliopistollista kolmatta tehtäväämme, eli yhteiskunnallisen viestinnän tehtävää ja sitä kautta myös niin kuin kansalaisten mielenkiinnon palvelemista, niin meidän pitää olla läsnä sellaisissa medioissa, joissa kansalaisetkin ovat. Oli nyt kysymys sitten sosiaalisista medioista ja sen erilaisista alustoista tai sitten vaihtoehtoisesta perinteisemmästä mediasta, mutta nyt vaikka pääuutislähetyksestä. Joo. Hyvin mielenkiintoista. Näinhän se kyllä tosiaan on. Mutta mennään tässä nyt sitten oikeastaan itse päivän aiheeseen, eli Ukrainan sotaan. Sota on nyt jatkunut noin 2,5 kuukautta. Miten näin niin kuin akateemisesti ja ammatillisesti tähän asiaan aika pitkälle perehtyneenä henkilönä, niin kuin lyhyesti kertaisit sodan tapahtumat jollekin kuulijalle, joka ei ehkä välttämättä ole seurannut muuten kuin otsikkotasolla. Joo. Me voitaisiin puhua tavallaan tästä asiasta kahdella raiteella. Me voitaisiin puhua niistä tapahtumista ja sitten me voitaisiin liittää niihin tai niihin sellainen toinen raide, joka olisi niin kuin sen analyysiraide. Jos me lähdetään liikkeelle tuolta
tuolta helmikuun puolesta välistä, anteeksi siis loppupuolelta 24. päivä, kun Venäjä aloitti tuli-iskulla ja sitten maajoukkojen hyökkäyksellä tunkeutumisen Ukrainaan, niin me nähdään ensimmäisessä vaiheessa sellaisia tavoitteita, joita me hahmoteltiin niin, tai paremminkin analysoitiin niin, että Venäjä pyrkii joko saartamaan Kiovaa, ottamaan esimerkiksi Kiovan hallintokortteleita haltuun, sitä kautta syrjäyttämään Ukrainan keskusjohtoa tai Ukrainan laillista hallintoa. Ja sitten toinen sellainen iso keskeinen elementti oli se, että venäläiset niin kuin tällaiset sotaponnistukset pyrkivät siihen, että Ukrainan asevoimia joko pyritään lyömään joillain alueilla, jopa tuhoamaan, ja sitten vähintään ikään kuin he ilmaisivat niin demilitarisoimaan, eli siis niin kuin poistamaan sellainen puolustautumiskyky venäläistä myöhempää tai mahdollisesti laajempaa aggressiota vastaan. Ja tätä vaihetta tai näiden tavoitteiden eteen toimimista me nähtiin aina käytännössä aprillipäivään hieman ennen ajankohtaa maaliskuun loppupuolelle, maaliskuun puolen välin jälkeiseen aikaan, jolloin me alettiin näkemään massiivisempaa vetäytymistä tuolta pohjoisemmalta alueelta venäläisten joukkojen toimesta ja sitä edeltäviä tällaisia ukrainalaisia, jopa menestyksekkäitä vastahyökkäyksiä miehittäjää vastaan ja erityisesti tappioiden tuottamista miehittäjälle tai tälle maahan tunkeutuvalle venäläiselle joukolle tuolla koillisella alueella. Ja kun tämä kehitys sitten jossain määrin niin lähti isommin käyntiin, eli tahdon sanoa siis sitä, että venäläisiä joukkoja vedettiin pois sieltä pohjoiselta operaatioalueelta, Kiovan suunnalta ja koilliselta Ukrainalta, niin samanaikaisesti me nähtiin näiden joukkojen täydentämistä ja uudelleen keskittämistä tuonne Itä-Ukrainan alueelle, ja siitä onkin nyt sitten muodostunut se päätaistelualue, kun me tässä keskustelemme siis käytännössä 5. päivä toukokuuta, niin me nähdään sellaista pienimuotoista taistelun taukovaihetta taistelussa Itä-Ukrainasta. Tällä hetkellä eletään niin kuin sellaisessa tilanteessa. Sitten jos tietysti tarkastellaan sit analyysivaihetta tai analyysiraidetta tässä keskustelussa, niin siltä me löydetään sit sellaisia niin kuin ehkä, siihen äsken vähän hieman ehkä viittasinkin siitä niin kuin tarkastelua siitä, että mikä venäläisillä on ollut ensimmäisen vaiheen tavoitteena nämä keskeiset elementit, ja sitten toisaalta myös voitaisiin tarkastella, että missä venäläiset tai ukrainalaiset ovat onnistuneet tai epäonnistuneet. Ukrainalaisittain epäonnistumisia on voinut olla ehkä myöhäinen liikekannallepano, ei olla onnistuttu välttämättä oikein ehkä suluttamisessa siinä määrin, kun sitä olisi voitu nähdä jopa niin kuin myöhäisen liikekannallepanonkin jälkeen. Ja sitten venäläisiä epäonnistumisia on ihan siis huomattavasti johtamisesta, aselajien välisen yhteistoiminnan tai yhteensovittamisen puutteita, erityisesti ilmakomponentin ja maakomponentin välistä yhteensovittamisen puutetta, erityisesti logistiset ongelmat on vaivanneet monia venäläisiä hyökkäyskiiloja, ja ehkä se keskeisin elementti on se, mikä ammattisotilaalle tässä kaikessa on ollut todella kummallista, että venäläiset ovat lähteneet ylipäätäänkään silloin helmikuun loppupuolella hyökkäämään sellaisesta ryhmityksestä, joka on käytännössä tarkoitettu poliittiseen painostukseen, ei niinkään sellaiseen syvällä ja syvillä tavoitteilla Ukrainan puolelle tapahtuvaan maahan tunkeutumiseen. No otetaanpa tästä ryhmityksestä hieman kiinni. Tämä ei ollut siis sotilasasiantuntijan mukaan missään nimessä se ryhmitys, josta olisi niin kuin hyvä hyökätä. Ja siitä hyökättiin silti vissiin aika kunnianhimoisin tavoitteen ja sitten epäonnistuttiin. Niin mistä se kertoo? Minkälaisesta tilanteesta se kertoo silloin alkuvaiheessa? Mikä tämän voisi niin kuin selittää? Joo, mä näkisin siinä tavallaan niin kuin sellaisen epäonnistumisen kierteen, mikä tuossa mainittiin, ja se ensimmäinen niin kuin liikkeelle paneva voima tässä on ollut sellainen venäläisen tiedustelun epäonnistuminen. Tai sanotaan vaikka, että venäläinen tiedustelu olisikin onnistunut rakentamaan selkeän kuvan ukrainalaisesta
kansallisen maanpuolustuksen tällaisesta kyvykkyydestä ja erityisesti maanpuolustustahdosta, niin se ei koskaan, mahdollisesti tapahtunut onnistuminen, niin konkretisoitunut sellaiseksi todelliseksi tilannekuvaksi venäläiselle poliittiselle ja sotilaalliselle johdolle, koska se hyökkäys tapahtui ei pelkästään kevyillä joukoilla, vaan joukoilla, jotka eivät olleet niin kuin mitä ilmeisimmin, ja tässä saatan tietysti historia saattaa osoittaa minut vääräksi, mutta että mitä ilmeisimminkään valmistautuneet käymään sellaista sotaa, mikä niille hyvin nopealla aikajänteellä tuli vastaan. Tai eivät välttämättä edes tienneet, mihin ovat menossa joidenkin joukkojen osalta. Ja kun se tilanne oli näin, niin se epäonnistumisen kierre syveni sitten sitä mukaan, kun tämä sota eteni, ja se, mikä tästä aiheutui, mitä me nähtiin erityisesti esimerkiksi tuosta Kiovan luonteispuoleiselta alueelta, että me nähtiin niin kuin venäläisjoukkoja työnnettävän toinen toisensa peräjälkeen, ikään kuin, niin kuin nähtiin, että on operatiivinen ongelma, että hyökkäys on pysähtynyt, ja sitten siihen vaan työnnetään ikään kuin resursseja yrittäen, että se nyt lähtisi tällä kertaa eteenpäin. Ja kun ukrainalaiset tajusivat tämän ja pystyvät hyödyntämään siellä sellaista hajautettua liikettä ja aktiivista tulenkäyttöä ja saivat yhä parempaa ja parempaa tiedustelutietoa, niin se tappioiden tuottaminen alkoi kertyä myös, tai tappioiden kumulatiivinen vaikutus alkoi sitten näkyä myös niin kuin tässä hyökkäyskiilassa ja osaltaan sitten niin kuin senkin takia ja ansiosta näitä tällaisia varmaan vetäytymispäätöksiä sieltä pohjoiselta alueelta oli verraten helppo sitten näin niin kuin venäläisittäin tehdä, ei varmaan noin niin kuin poliittisen johdon kannalta, mutta varmasti niin kuin operatiivisen ja taktisen johdon kannalta, että joukkoja ei työnnetty niin kuin tapettavaksi siihen lihamyllyyn yksinkertaisesti näin niin kuin karkeasti kuvaille. Tässä otettiin vähän esille tätä niin kuin poliittista puolta tässä konfliktissa, niin mennäänpä siihen hetkeksi, koska tuntuu jotenkin niin kuin näin ulkopoliittiselta laajemmalta kannalta, että tässä hyökkäyksessä olisi mennyt niin kuin kaikki tälleen maailmanpoliittisesti aivan pieleen Venäjän kannalta. Jos miettii hirmuiset talouspakotteet, ruplan kurssin täysi sukeltaminen, kaikki niin kuin oligarkkien laittaminen pakotelistalle, Venäjän täysi eristäminen, suuri eristäminen maailmankaupasta, niin kuinka pitkään luulet, että Venäjän sisäpolitiikka kestää tätä? Koska loppujen lopuksi, jos miettii, niin pakkohan tässä on olla joku sisäpoliittinenkin hinta. Joo, tämä on tosi iso kysymys, johon ei varmasti edes niinku parhaimmilla Venäjän tuntijoilla ole vastausta. Ja miksi siihen ei ole vastausta, niin koska se tietääkseen sen vastauksen, niin meidän pitäisi kuulua siihen Putinin sisäpiiriin. Ja paremminkin ei välttämättä edes siihen sisäpiiriin, vaan siihen välittömästi Putinin hallinnon, erityisesti tämän turvallisuushallinnon niin kuin lähipiiriin, jossa me kuulisimme niitä sellaisia kuiskutteluja käytävillä näin niin kuin poeettisesti ilmaisten. Ja koska sitten me pystyttäisiin sanomaan, että mihin suuntaan tämä tällainen Venäjän sisäpoliittinen tilanne on menossa. Onko siellä tapahtumassa jotain sellaista, mitä varsin paljon erilaiset huhupuheet tai viittaavat, että presidenttiä oltaisiin syrjäyttämässä ja näin edespäin. Ne on todellakin vakavin kovin vahvistamattomia huhuja, mutta että se, että niitä levitetään, niin tietysti kertoo mahdollisesti luonnollisestikin myös niin kuin erilaisista tällaisista informaatiopyrkimyksistä erilaisilta osapuolilta, jotka tähän konfliktiin liittyy, mutta ne kuitenkin omaavat sellaisen pienimuotoisen todellisuuspohjan siitä, että ihan varmasti tätä kysymystä pohditaan ei pelkästään tässä podcastissa, vaan myös niin kuin Venäjän korkeammassa johdossa. Ja kuinka kovaan ääneen, niin sitähän me emme valitettavasti voi tietää. Mutta se, että me ylipäätäänkään pohdimme tällaista asiaa tässä yhteydessä, niin kertoo jo, se jo sellaisenaan, ja tällainen kysymys on herännyt, niin kertoo jo sellaisenaan siitä, että ollaan ihan uudenlaisen ajan edessä myös Venäjän tulevaisuuden kannalta. Voisiko historia olla meille opettamassa jotain? No toki periaatteessa, kyllähän me nähtiin
tuota, Persianlahden sodan jälkeen Saddam Husseinin pysyminen vallassa Irakissa sellaisenaan niin kuin katastrofaalisesti päättyneen sodan tai erittäin huonon sotamenestyksen myötä siitä huolimatta, että tota Irak tai mitä, minkälaisia tappioita Irak koki, niin siitä huolimatta se valtakunta pysyi hänen käsissään. En tiedä, onko se vertailukelpoinen tai onko se millään lailla vertailukelpoinen evidenssi tällaiseen tilanteeseen, mutta että toki tietysti sisäpoliittista myllerrystä varmaan Venäjällä on luvassa, mutta samalla pitää muistaa, että tällaisiin, niin kuin, tällaisiin autoritaarisiin hallintoihin liittyy aina hyvin selkeästi se, että se sisäpoliittinen ilmapiiri muodostetaan erityisesti niin kuin turvallisuuskoneistojen hallittavaksi olevaksi kokonaisuudeksi. Ja tällaisiin niin kuin erityisesti värivallankumoustyyppisiin kehityskulkuihin, niin Venäjällä on ainakin doktriininsa perusteella varauduttu jo kovin, kovin pitkään, joten todella vaikea sanoa, mitä meillä voisi niin kuin luvassa olla. Hyvin lyhyessä aikajänteessä, mutta erityisesti niin kuin keskipitkässä aikajänteessä. Hmm. Niin, nyt kun mainitsit tämän informaatiosodan, niin sehän on ehkä se rintama, missä Venäjä on ottanut vielä omia maavoimiaankin huomattavasti pahemmin dunkkuun tämän sodan aikana, että tulee heti mieleen, jos tätä ajattelee niin kuin informaatiotilaa, etenkin nämä Butchassa esiin tulleet kauheudet. Miten ajattelet, että miten ollaan niin kuin tähän päädytty, että kun kuitenkin kaikki tietää, että tämmöiset kauheudet tulee aina jossain vaiheessa ilmi, niin kuka on määrännyt tämmöiset ja miksi? Vai onko nämä ollut vain jonkun random niin kuin sattumanvaraisten ihmisten niin kuin päähänpistoja? No, varmaanhan tilanteessa on ollut niitä sattumanvaraisia päähänpistojakin, mutta sellaiseen sitä on vähän vaikea pelkästään näiden raakuuksien systemaattisuuden astetta nojata ja sanoa, että no kun toi teki näin, niin todennäköisesti joku toinenkin on tehnyt niin ja niin edespäin, niin edespäin, niin edespäin. Toki tietysti tässä on aika paljon se, että yksittäisen kenttäkomentajan näyttämällä esimerkillä tai ikään kuin, niin kuin vaikka sormien läpi katsomisella, niin saattaa olla aika tuhoisia seurauksia tällaisen niin kuin esimerkiksi asutuskeskuksen hallussa pitämiseksi ja siihen liittyvään toimintaan. Täällä tietysti tarkoitan sitä, että raakuudet lähtevät hyvin nopeasti ruokkimaan uusia raakuuksia, erityisesti sellaisen sotilasjoukon keskuudessa, joka ei oikein tiedä tilanteesta ja kokee sen niin kuin valtavan stressaavaksi. Ja joka yö ukrainalaiset erikoisjoukot iskevät selustassa ja tilanne on varsin sekava kaikin puolin, niin onhan se tietysti ei voi sanoa ymmärrettävää, mutta siitä löytyy selitysvoimaisuutta siihen, että miksi näitä tällaisia raakuuksia on tehty. Ja sitten jos johtaminen on vielä ollut huonoa, eikä tällaisista raakuuksista rangaista tai niitä annetaan niin kuin tapahtua, niin meillä on niin kuin kierre, tällainen hyvin, hyvin niin kuin pahan kierre valmis. Vaikuttaa vähän siltä historiaharrastajan perspektiivistä, että tietyissä olosuhteissa, tietynlaisessa tilassa oleva sotilasjoukko voisi päätyä just tekemään jotain hirveyksiä, vaikka jossain Miilaissa, Vietnamissa tai Nankingissa sitten Kiinassa japanilaiset pääsivät oikein kunnolla vauhtiin. Niin, tämä olisi sinulle just mielenkiintoinen tutkimuskysymys ihan sellaisenaan, että miten paljon niin kuin on löydettävissä niin kuin kulttuurista riippumatta tällaista evidenssiä. Niin, tietysti se nyt on ollut ihan niin kuin somestakin nähtävillä tässä konfliktissa heti alusta asti, että todella karmivalla tavalla siviilin ja sotilaan raja on aika hämärä, että kun ihan avoimesti vihamielinen väestö miehitetyllä alueella järjestää päivittäin mielenosoituksia ja estää niin kuin, vaan ihmismassana venäläisten huoltokuljetusten kulun ja sitten yöllä saattaa tapahtua jotain sabotaasia, niin voi kuvitella, että se on niin kuin miehittävän sotilaan, jonka nyt ei tietenkään lähtökohtaisesti edes kuuluisi olla siellä siinä tilanteessa, niin perspektiivistä toi on varmasti aika helvetillinen tilanne. Joo, siis pitää muistaa, että tämähän on niin kuin sellainen ikiaikainen semmoinen sissisodankäynnin tällainen eräänlainen niin kuin voimanlähde. Siis se, että
että se miehittävän voiman voimattomuus huolimatta siitä, että se on lähtökohtaisesti mahdollisesti itsensä voimakkaaksi kokeva toimija, niin on tollaisessa niin kuin miehitystilanteessa, missä jatkuvasti tulee tappioita taholta, jonka ei edes tiedä toimineen sitä vastaan, tai ei pysty paikantamaan omaa vihollista, ei pysty tuhoamaan sitä, niin se sellainen pelko omasta hengestä, omasta hyvinvoinnista, niin on valtavan psykologisesti raskas. Jokainen sen tietää, joka on niin kuin semmoisessa tilanteessa ollut, missä ikään kuin, niin kuin menee sellaiselle insurgenttialueelle, tai menee alueelle, jossa paikallinen väestö ei, niin kuin ei niin kuin lähtökohtaisesti pidä sotilasjoukosta, niin kuin kaikkea on odotettavissa siitä eteenpäin. Että kyllä se voisin kuvitella, että tällä hetkellä niin kuin on aika leimaa lyövä elementti monilla alueilla. Toki tietysti varmaan on myös semmoisia kyliä ja ehkä jotain yhteisöjäkin ympäri Ukrainaa, jossa miehittäjää otetaan ehkä, ei voi sanoa avosylin vastaan, mutta että vähän myötämielisemmin vastaan kuin kovin monella muulla seutukunnalla. Kuinka paljon tällaisia niin kuin myötämielisiä alueita on, niin no, ei varmaankaan kovinkaan paljon tällä hetkellä Ukrainassa. Ilmeisesti myös hyvin venäjämieliset alueet ovat niin kuin kääntyneet kovin sellaiseksi niin kuin, kovin miehittäjää vastaan. Niin, se miehittäminen muuttuu aika hankalaksi siinä vaiheessa, kun ensin muutetaan kaikkien kodit tomuksi tykittämällä. Joo, se on täysin tietysti totta. Tässä on sellainen jännä piirre tuommoisessa niin kuin, ajatellaan, niin kuin vastakumouksellisessa sodassa, että niin kuin, paikallisen väestön hän ei tarvitse pitää niin kuin miehittäjästä luottaakseen siihen, että se miehittäjä tarjoaa ikään kuin, niin kuin turvaa ja ikään kuin, niin kuin toisen osapuolen kannalta paremman tilanteen. Mutta kun tilanne on tällä hetkellä Ukrainassa se, että siihen miehittäjän niinku tuomaan hallintovaltaan tai tällaiseen niinku potentiaaliseen parempaan elämään ei voi millään lailla luottaa, päinvastoin siis evidenssi osoittaa ympäri Ukrainaa, että et niinku venäläisen miehittäjän ollessa jollain alueella niin ryöstöt ja raiskaukset ja murhat ja teloitukset ovat todennäköisempiä tai huomattavasti paljon todennäköisempiä kuin se, että ukrainalaiset pitävät valtaa jollain tietyllä alueella. Tämä on valtavan epäkiitollinen tilanne tietysti esimerkiksi tavalliselle venäläiselle sotilaalle, joka ei välttämättä niin kuin lähtiessään tiennyt, että mihin on menossa. Tulee väkisinkin mieleen sitten kysymys näistä Donbasista ja Luhanskista, niin kuin, mistä tämä koko soppa sai tavallaan alkunsa alun perin. Yksi asia, mikä minua on koko tämän konfliktin ajan vähän ihmetyttänyt, on niin kuin se todella huono hyökkäysmenestys, mitä juuri käsittääkseni, miten se asia menee, on, että siis Donbasilla ja Luhanskilla on niin kuin omat sotilasvoimat, jotka sitten tekee heidän omilla alueillaan tai niin kuin näillä oblasteilla, mitä he niin kuin ajattelee, että on heidän aluetta niin kuin sitten hyökkäystoimintaa Ukrainaa vastaan. Mutta kun katsoo nyt siltä alueelta ajankohtaista karttaa, esimerkiksi tämä Scribble Maps, mistä on ollut paljon puhetta myös, kyllä, niin eteneminen on ollut todella hidasta. Niin onko tälle joku niinku tavallaan hyvä selitys olemassa? Joo, se on totta, ja tämä on tosi iso kysymys. Siis selityksiä voi olla monenlaisia. Yksi voi olla se, että sitten nämä niin sanotut Donbassin tai Luhanskin joukot eivät ole todellisuudessa sen tasoisia, että ne voisivat niin kuin käydä ukrainalaista asevoimaa vastaan menestyksekästä hyökkäystaistelua. Hyökkäys on kuitenkin taistelulajeista sellaisenaan kaikkein vaativin. Ja sitten toinen selitys on se, että me ei ehkä nykyisessä niin kuin tämmöisessä läntisessä teknologiauskovaisuudessamme, jos sitä tällä lailla voisi kuvata, mikä sodankäyntiin liittyy, niin me on jotenkin hylätty semmoinen ajatus siitä, että kantalinnotetut asemat olisivat niin kuin merkityksellisiä puolustussodan käynnissä. Ja sellaisesta alueestahan me tällä hetkellä puhutaan, mihin toi kysymyksesi viittasi. Siis juuri tällä alueella, mikä on ollut siinä Donbassin ikään kuin rajalla oleva puolustusvyöhyke, jossa Ukraina on rakentanut sekä kantalinnotettuja asemia että sitten syvempiä puolustusvyöhykkeitä ihan 8 vuoden ajan, niin on osoittautunut yllättävän pitäväksi, siis kokonaisuudeksi. Sillä ei ole tehty läpimurtoja,
sieltä ei ole hivuttauduttu ehkä nyt pohjoisinta rintama-aluetta lukuottamatta läpi. Ja osaltaan se on niin kuin todistanut vähän semmoisesta, mitä niin kuin tällaisessa läntisessä sotilaallisessa ymmärryksessä ei olla hirveästi oikeastaan viimeisinä vuosikymmeninä niin kuin kiinnitetty, tai sille ei olla pantu kamalasti arvoa noin niin kuin erityisesti nyt tällaiselle niin kuin linnoittamistoiminnan kehittämiselle, varsinkaan niin kuin siis tuolla anglomaailman sotataidossa, ehkä niin kuin alivoimaisemman sotataidossa niin kuin meillä Suomessa, niin tällainen, me puhutaan taistelutilan valmisteluista, jos meillä on aikaa, niin me käytännössä kaivamme niin kuin maanteitä auki ja sulutamme ja rakennamme kantalinnatteita ja rakennamme erilaisia niin kuin vaihtoasemia ja niin edespäin just niin paljon kuin meille vaan niin kuin aikaa tarjotaan. Eli ei sitä niin kuin täysin ole hylätty, mutta ei sitä mitenkään erityisen paljon niin kuin tutkitakaan, siis sotataidollisesti voisi sanoa. Että. Eli 1/23 pääsee taas kaivamaan korsuja. Niin, tapaa. No siis voi olla näin, joo. Ja sellaisena on kovin mielenkiintoista on, että se osoittaa oman arvonsa siis ihan tosiasiallisesti päivittäin itäisessä Ukrainassa. Se, että et, kun reippaat kädet käyvät maan sisään, niin sillä on oikeasti niin kuin hengissä pitävää vaikutusta nimenomaan sille lapion käyttäjälle. Tästä olisikin ihan oiva aasinsilta siihen, että vaikuttaa siltä, että tämä sota Ukrainassa on nyt avannut aika paljon uusia gradunaiheita maanpuolustuskorkeakouluun, mitä tulee moderniin niin kuin tällaiseen laajamittaiseen sotaan, voisiko sitä siksi kutsua. Niin millä tavalla voiko kommentoida, että tästä sodasta on otettu oppia ja peilattu sitten Suomen puolustusvoimiin ja siihen, miten me tehdään asioita täällä? Joo, tämä tiedonkeruuhan on jatkuvasti käynnissä ja on vielä mahdotonta sanoa, että minkälaisia niin kuin yksittäisiä tutkimushankkeita Ukrainan kannalta käynnistyy. Me otetaan siitä siis päivittäin oppia, me tehdään siitä päivittäin, jos ei tunti tunnilta, niin jatkuvaa analyysiä eri niin kuin puolustushallinnon ja eri aselajien ja eri puolustushaarojen tutkimustoimintojen ja tilannekeskusten osalta tiedustelutoimialan parissa, operatiivisen toimialan parissa, niin edespäin. Siis se tiedon määrä, mitä tuolta tulee, niin kuin te hyvin tiedätte, julkisista lähteistä on ihan valtavaa. Samalla lailla se on ihan valtavaa, kun sitä tulee niin kuin sotilastiedustelun erilaisilla tiedustelulajien hankkimana, niin edespäin. Ja toisin sanoen, jos me ajatellaan tätä tutkimustoimintaa, niin meillä sotilasprofessori Janne Mäkitalo tuossa kertaalleen yhdessä keskustelussamme, sisäisessä keskustelussamme luonnehti tätä aika hyvin, että seuraavat 10 vuotta me tutkitaan tätä Ukrainan sotaa. Sen erilaisia pieniä yksityiskohtia, sen erilaisia pieniä ilmenemismuotoja ja erityisesti sen sellaista operaatiotaidollista ja taktista ilmentymää, siis miksi joukot liikkuvat niin kuin ne liikkuvat, mikä on ollut esimerkiksi ilma- ja maa-elementtien välinen yhteys tai yhteyden puute kummallakin osapuolella ja niin edespäin ja niin edespäin. Näitä aiheita voisi olla niin paljon kuin vaan meillä tässä podcastin keskusteluaikaa olisi, eli me voitaisiin kehitellä näitä tässä keskenämmekin. Ja tietysti tutkimukseen kuuluu hyvin paljon se, että se kumuloi aina uutta tutkimusta, että kun jotain jää tutkimatta, niin sinne jää myös sitten tutkimuksellinen aukko, ja sitä pyritään seuraavalla tutkimuksella täyttämään, eli siis se 10 vuottakin niin voi osoittautua aika lyhyeksi ajaksi. No, jos ei nyt tässä ihan koko päivää käytä siihen, mutta jos sulla olisi 3 sellaista niin kuin uutta trendiä, mitkä tässä on tullut, sellaista oikeasti isoa silmiä avaavaa trendiä, mitä tässä on tullut sodan aikana, niin mitkä ne olisi? No mä olen vähän tylsä, kun mä sanon näin, ja mä ottaisin niin kuin jokaisesta puolustushaarasta, maa, meri ja ilma, niin kuin pääpuolustushaarasta. Ja maan päältä niin mä lähtisin tarkastelemaan sitä sellaista niin kuin suurten tai keskisuurten sotilasjoukkojen toimintaa Ukrainassa, siis sitä, että miksi me näemme niin kuin puolihuolimatonta pataljonan taisteluosastojen käyttöä varsinkin sodan alkuvaiheessa, miksi me emme nähneet esimerkiksi prikaatikokonaisuuksia tai sellaisia neuvostotyyppisiä divisioonakokonaisuuksia. Tähän kysymykseen pitää vastata tietysti sekä niin kuin operaatiotaidollisesti
että sitten mahdollisesti jossain määrin myös strategisesti. Sitten ilmakomponentin kannalta kyllä niin kuin sellainen ilmasta maahan vaikuttaminen venäläisessä sotataidossa, ilmatorjunnan merkitys tässä sodassa sekä sitten niin kuin kaukovaikutteisten aseiden käyttö Ukrainan kokoiseen maahan Venäjän tyyppisillä resursseilla tai Venäjän tasoisilla resursseilla, minkälaista vaikuttavuutta tai vaikuttamattomuutta sillä on ollut. Ja sitten merikomponenttihan tässä sodassa on venäläisittäin näyttänyt sillä kaikkein menestyksekkäimmiltä, kaikkein onnistuneimmalta, huolimatta siis Moskvaan upotuksesta. Merisaarto on edelleen voimissaan ja merieristys on edelleen voimissaan. Mutta miksi käytännössä tällaisessa operaatiossakaan tällaisella joukolla ei ole ollut kykyä tehdä semmoista sitä kaikkein vaativinta, eli niin kuin puolustetulle rannalle tehtyä maihin nousua. Niin nämä on ihan tietysti sellaisia, vaikka tieteessä on se miksi-kysymyksen esittäminen onkin vähän haastava, koska siihen on aika vaikea antaa sellaista niin kuin eksaktia vastausta, niin ne on sellaisia kuvailevuutta vaativia tällaisia niin kuin tutkimushankkeita tai tutkimuskokonaisuuksia, jotka tästä nyt esimerkiksi vois herätä. Joo, tuossa sodan alkupäivinä, kun se rupesi pikkuhiljaa näyttämään siltä, että tämä on niin kuin oikeasti niin kuin laajamittainen konventionaalinen sota Euroopassa, niin kyllä. Pohdittiin, että milloin tullaan näkemään niin kuin Normandian maihin nousuun verrattava tämmöinen. Joo, siis ja se, että niin kuin nimenomaan merellinen komponentti pystyi esittämään, varsinkin niin kuin ensimmäisinä päivinä, sellaista kyvykkyyttä, että he osoittivat niin kuin maihin nousuosaston olevan olemassa ja kävivät ikään kuin näyttäytymässä jossain Odessan edustalla tällaisella maihin nousukomponentillaan tai maihin nousuosastollaan, niin se tietysti osaltaan pakotti niin kuin, tai on edelleenkin pakottamassa ukrainalaista puolustajaa sitomaan merkittäviä joukkoja noin niin kuin Odessan puolustukseen, nimenomaan mereltä suuntautuvaa uhkaa vastaan, mutta sitten tietysti myös Transnistrian puolelta suuntautuvaa sellaista niin kuin uhkapotentiaalia vastaan. Joo, no nyt itse asiassa päästiinkin tähän niin kuin viimeisimpään tavallaan kehityskulkuun, eli tähän Transnistriaan. Mikä tämän rooli oikein on Ukrainan sodassa, kun se tuntuu, että se on yleensä geopolitiikassa ja niin kuin Euroopan niin kuin kovimmillakin politiikka- ja historiatuntijoilla, niin se jää semmoiseen niin kuin vähän pimentoon ehkä. Joo, kyllä se pienimuotoinen sellainen musta aukko on, ja se, että se on ollut näin pitkään tässä sodassa vähän niin kuin, en voi sanoa lapsen asemassa, mutta että pikkusen sillä niin kuin taka-alalle jääneessä roolissa, niin on sinällään ollut kovin mielenkiintoista, ja tästä keskusteltiin tuossa, tai on keskusteltukin esimerkiksi meillä tuossa maanpuolustuskorkeakoulun sisäisissä palavereissa ja näin edespäin, ja tämä on ollut ihan samantyyppinen ihmetyksen aihe, että siellä oleva joukko venäläistä sotavoimaa niin ei ole pystynyt uhkaamaan esimerkiksi Odessan suuntaa niin paljon, sieltä olisi jouduttu vetämään ukrainalaisia joukkoja pois, ja siksi toisekseen tämä Transnistrian tilanne ilmeisestikin vaatii venäläisten joukkojen läsnäoloa niin paljon, että ne ei pystykään välttämättä operoimaan sieltä suuntaan taikka toiseen. Ja se, että tätä tilannetta konfliktoidaan sitten enemmän tai vähemmän tarkoituksenmukaisesti tuolla alueella, tai tuo Transnistrian tilannetta konfliktoidaan, niin se on tietysti kovin mielenkiintoinen kehitys, ja tätä seurataan tietysti isolla mielenkiinnolla tosiaan. Joo, mun on pakko myöntää, siis itse olin mennyt kaikenlaissa asiayhteyksissä tekemään tämmöisen nojatuolikenraalin päätelmä ekoina viikkoina, että se tulee olemaan niin kuin joku tämmöinen staging point jollekin hyökkäykselle, mutta toistaiseksi se on ollut kyllä aivan väärässä, niin kuin kyllä monessa muussakin asiassa. Niin, se on, tietysti sit pitää tarkastella vähän sit maantiedettä siinä, että se on äärimmäisen haastavaa, että sinne keskitettäisiin venäläisiä joukkoja ilman että ukrainalaiset saisivat siitä hyvin nopeasti vihiä, ja se joukko, niin kuin sanottua äsken, niin ei välttämättä pysty niin kuin kokonaisuutena uhkaamaan sellaisenaan niin kuin ukrainalaista, esimerkiksi nyt vaikka sitä Odessan puolustusta. Miten sinne sitten saataisiin sitä uutta voimaa venäläisittäin, niin on tietysti vähän isomman pohdinnan kohteena, joo.
Mutta tietysti tämähän on hetkellinen, tämänhetkinen tilanne, että sehän saattaa muuttua yhdessä yössä. Jos nyt oletetaan, että kun ilmeisesti nämä Valko-Venäjällä harjoituksissa olleet joukotkaan ei tienneet, että nyt lähdetään hyökkäämään, niin tuskin siellä Transnistriassa olevissa joukoissakaan sellaista tietoa olisi. Se voi olla vähän jännä nakki, että mennään sinne tavallaan niin kuin rauhanturvaamaan helppo homma ja sitten yhtäkkiä syttyy sota sitä viereistä valtiota vastaan, niin siitä niin kuin lennosta lähteä kehittämään mitään hyökkäystä. Että. Niin, tämähän tietysti on sinällään ihan validi tällainen looginen ketju, ja koska tilanne on näin, niin voitaisiin ajatella, että onko, tai jos hyväksyttäisiin tällainen hypoteesi, niin voitaisiin ajatella, että olisiko se joukko edes kovinkaan hyökkäyskykyinen, mikä siellä on, että pystyisikö se toimimaan esimerkiksi prikaatikokoonpanossa, joka tunkeutuisi Odessan esikaupunkialueelle, niin no ei välttämättä, jos se on todellakin tällaisessa niin kuin pasifikaatio- tai rauhanturvaamistehtävässä niin kuin vahvoissa lainausmerkeissä tuolla alueella. Siellä voi olla, että rauhanturvaillakin lomat palannut. Niin varmasti, joo. Minkä sanoisit sitten, että olisi tällainen suurin yllätys, mikä on tullut sulle itsellesi tämän konfliktin aikana? No kyllä se riittuu oikeastaan niihin ensimmäisiin päiviin. Se, että venäläiset eivät niin kuin ensimmäisten tuntien ja erityisesti sanotaan, että ensimmäisen 4-5 päivän aikana niin alkoi ilmenemään, että tässä on todellakin niin kuin aika mittavia venäläisiä epäonnistumisia tapahtunut jo tässä vaiheessa ja se operaatio on lähtenyt käyntiin niin kuin verraten huonosti. Koska mikäänhän ei välttämättä, kun äsken, siis alussa puhuttiin siitä, että se ryhmitys oli tällainen painostusryhmitys, jos siitä hyökkäys lähtee liikkeelle, niin kyllä se niin kuin minulle ammattisotilaana kertoo siitä, että sille hyökkäävälle sotilasjohdolle, niin tilanne piti olla varsin selvä, että tässä edetään hyvin nopeasti, hyvin niin kuin tällaisiin mittaviin strategisiin tavoitteisiin, ja kun sinne ei päästykään, niin se ensimmäisten päivien sellainen niin kuin taistelumenestyksen kääntyminen niin kuin ukrainalaisille oli sellainen, no ehkä yllättävä on sinällään tietysti ihan hyvää kuvaava termi, koska siis minä olen niin kuin yllättynyt siitä, että eivätkö venäläiset todella ymmärtäneet, että näin hyökäten ei päästä siihen tavoitteeseen, mitkä olivat ilmiselviä niin kuin siinä hyökkäyksen ensimmäisenä päivinä. Se on jotenkin niin kuin, se on jotenkin, no ehkä äänen väristäkin kuulee sen, että se on niin kuin tuskastuttavan niin kuin yllättävää ollut jossain mielessä, että eikö todella ole käsitetty, että mitä tästä voisi seurata. Joo, nyt suomalainen sotataidon asiantuntija servailee venäläisiä kollegoja aika pahasti tässä näin. Asia oli ilmeisesti teille ilmeistä, se on mukava kuulla ja valaa niin, luottamusta myös joo, PVG ymmärrykseen siis, modernista konflikteista. Joo, siis se on sanottava tuossa, että se joukkomäärä, minkä venäläiset niin kuin keskittivät tähän operaatioon, niin ennen kaikkea se joukkomäärä näytti siltä, että ei tämän hyökkäyksen periaatteessa pitäisi lähteä käyntiin. Ja sitten kun se hyökkäys lähti käyntiin, niin sitten sit se seuraava oletus on ollut se, että tällä joukkomäärällä pyritään sellaiseen nopeaan vaikutukseen. No sitten kun siihen nopeaan vaikutukseen ei päästy, niin sitten meidän olisi pitänyt nähdä seuraavaksi sellainen niin kuin suuri joukkomäärä lisäys. No sitä nyt ei ole vielä nähty. Ja niin edespäin ja niin edespäin. Eli siis tässä tulee tällaisia niin kuin kertauttavia kysymyksiä, jotka ei ole, ne, kun me puhutaan konventionaalisesta sodasta, niin ne eivät ole loogisia kehityskulkuja, mitä tässä on nähty niin kuin kerta toisensa jälkeen. Siis noin niin kuin, jos lintuperspektiivinä koko Ukrainan operaatioaluetta tarkastellaan. Et se on kovin mielenkiintoinen ilmiö kokonaisuudessaan. No, mutta mistä tuo sitten kertoo, tiedä häntä, ehkä tämä sota on enemmän poliittisesti motivoitunut kuin sotilaallisesti mietitty loppuun asti. Niin. Ja poliittisista motivaatioista puheen ollen, meillä on pian lähestymässä 9. päivä toukokuuta, olihan näin, juu kyllä. 9. päivä toukokuuta Venäjällä on voitonpäivän paraati, jossa juhlitaan voittoa natseista toisessa maailmansodassa. Ja kuinka puna-armeija pelasti Euroopan, niin voiko tällaisella päivämäärällä ja kansallisella juhlalla olla jotain strategista merkittävyyttä tämmöisessä sodassa? Kyllä tässä tietysti paljon arvaillaan sitä, että
voiton päivänä pitäisi jonkunlainen voitto myös tässä Ukrainan operaatiossa julistaa tai pystyä julistamaan. Tai vähintäänkin osoittaa, että hyökkäysoperaatio etenee niin kuin sitä ollaan suunniteltu, ja että se on vähintäänkin saavuttanut jonkunlaisia välitavoitteita, ja se lopullinen tavoite on tuossa ihan nurkan takana. Onnistuisiko venäläinen tällainen informaatio, sodankäynnin koneisto ja propagandakoneisto tekemään tällaisen tarinan? No, ihan varmasti onnistuu. En usko, että se on mitenkään heille niin kuin täysin tai oikeastaan millään lailla mahdotonta. Merkittävinä menestystarinoinahan he pystyvät varmasti osoittamaan, että maayhteys Krimille on olemassa. Itä-Ukrainasta käydään taisteluita, jotka ovat ihan kohta ratkeamassa. Ja tällaisia me saatetaan kuulla, jos niin kuin venäläinen tällainen tarina haluaa mennä tällaisiin yksityiskohtiin ja saavutusten osoittamisiin. Mutta sellaista merkittävää voittoa, esimerkiksi niin kuin läpimurtohyökkäyksen onnistumista, Itä-Ukrainan täydellistä valtaamista, siellä olevan ukrainalaisen puolustusryhmityksen romahtamista, niin aika vaikea on nähdä tässä seuraavan 4 päivän kuluessa tapahtuvan. No nyt kun päästiin jo tähän niin kuin tulevaisuuden spekulaatioihin, niin Antti Paronen, miten näkisit, että tämä sota voidaan saada ratkeamaan ja missä aikataulussa? Joo. Erityisesti tulevaisuuden ennustaminen on vaikeaa. Tässä on sellaisia niin kuin erilaisia kehityskulkuja nähtävänä, joista ehkä sellaisin kaikkein loogisin valitettavasti on se, että tämä sota pitkittyy ja tätä käydään yhä niin kuin pienenevin ja pienenevin effortein erityisesti Venäjän puolelta. Tässä pyritään saada aikaan sellainen jonkunlainen jäätynyt konflikti, jota voidaan aina uudestaan pumpata käyntiin tarvittaessa ja ottaa joku kilometripylväs jostakin ja joku kylän jostakin ja niin edespäin. Toinen vaihtoehto on se, että tapahtuu jonkunlainen mittava joukkolisäys venäläisten toimesta ja sillä pyritään sitten merkittävästi vaikuttamaan tämän sodan kulkuun. Ja jos me nyt yhtään annetaan itsemme olla sellaisia venäläisen sotetaidon oppilaita, niin kyllähän sieltä niin kuin doktrinaarinen ymmärrys sille on, miten tällainen tilanne ratkaistaan. Se ratkaistaan mittavalla joukkojen käytöllä, se ratkaistaan mittavalla tulen käytöllä niin ilmasta kuin epäsuoran tulen aseilla ja käytännössä ammutaan itsensä läpi puolustajan niin kuin kantalinnoitetusta ryhmityksestä. Kyllä se niin kuin ymmärrys siellä on olemassa, mutta se vaatii vaan huomattavasti paljon enemmän eforttia kuin tällä hetkellä me nähdään. No, mitä se taas sitten vaatisi, niin se vaatisi käytännössä jonkunlaisen niin kuin venäläisen reservin mobilisaation, ja se on aika vielä tällä hetkellä pitkässä puussa, mikäli sitä ei sitten nyt esimerkiksi joidenkin, nyt erityisesti ukrainalaisten vihjailujen osalta tai osoittamana sitten vaikka voiton päivänä julisteta. Sehän on tietysti nyt tulevaisuutta ja varsin läheistä tulevaisuutta. Mutta tällainen venäläinen niin kuin sitoutuminen tämmöiseen paikalliseen konfliktiin, että kokonainen niin kuin väestön osa esimerkiksi käskettäisiin sotimaan Ukrainaan jonkun Itä-Ukrainan kolkan takia, niin on se aika kieltämättä pitkässä puussa näin niin kuin ensi alkuun. Että pitäisin todennäköisempänä, tai niin kuin äkkiseltään tarkastellut, pitäisin todennäköisempänä, että tästä on tulossa sellainen kulutussodan käynnillinen ilmiö näin niin kuin parhaassa tapauksessa venäläisestä mittakaava tai venäläisestä näkökulmasta tarkastellen. Jos taas katsotaan ukrainalaisittain, niin mehän nähdään jatkuvasti kehittyvää ukrainalaista operatiivista hyökkäyskykyä, ja sen perustan tämän väitteen siihen, että meillä on vaikkakin aika hajanaista läntistä kalustoapua Ukrainalle, niin yhtä kaikki sellaista kalustoapua, jolla rakennetaan prikaateja, jotka hyökkäävät ja lyövät jollekin alueelle ryhmittyneen vihollisen. Miten paljon näitä prikaateja tarvittaisiin? No, kyllä niitä aika tuntuvia määriä tarvittaisiin, että venäläinen tällainen puolustusryhmitys lyötäisiin koko tuolta miehitysvyöhykkeeltä aina Harkovasta Hersoniin ja Mykolaiviin asti niin hajalle. Ja että venäläiset niin kuin kenttäkomentajien taisteluajatus
puolustukseen ryhmittymisestä tai aktiivisesta puolustuksesta voitaisiin lyödä hajalle, ja onnistutaanko siinä ja minkälaisessa aikajänteessä, niin, niin täysin mahdotonta sanoa, mutta että kyllä me nyt joka tapauksessa nähdään sellaista kehitystä tai tällaisia erityisesti nyt raskaiden aseiden kautta tapahtuvia aseapua Ukrainalle, niin siitä se on, tai on kertomus siitä, sanotaan näin. Hmm. Joo, tämä on kyllä todella mielenkiintoinen juttu. Nyt kun tulit muuten tähän niin kuin läntiseen aseapuun, niin pitää kyllä kysyä tästäkin, että tämä on ollut niin paljon nyt otsikoissa, tai no ehkä tämä oli enemmän muutama viikko sitten kuin ehkä enää nyt, mutta tästä oli niin paljon otsikoissa, ja sitä oltiin niin kuin parlamenteissa, laitettiin sinne ja tänne, ja Briteissä siitä puhuttiin satoja tunteja. Saksassa meinattiin jo heittää liittokansleria ulos, kun äijä laittoi kapuloita rattaisiin. Niin mitä sä niin näkisit, että mikä on ollut tämän läntisen aseavun rooli? Onko tämä nyt ollut aivan täydellisen toissijaista näpertelyä, vai onko tämä niin joku oikea vaikutus? Kyllä mä näkisin, että tällä on ihan aitoa vaikutusta ollut. Jossain haastattelussa totesin tästä, että ukrainalainen panssarintorjunta on kyllä ukrainalaista panssarintorjuntaa, mutta se on lännen ylläpitämää. Eli siis läntinen erityisesti panssarintorjuntaohjuskalusto niin alkaa saavuttaa Ukrainassa jos sellaisia lukemia, että sitä on reservissä ja sitä kyetään ylläpitämään sitä sellaista niin kuin panssarintorjuntaohjuskyvykkyyttä. No sillä ei vielä käytännössä sotaa ratkaista, mutta sillä estetään ihan tosiasiallisesti miehittäjän päälle ajo esimerkiksi jossain Itä-Ukrainan tällaisilla liikenneväylillä ja näin edespäin. Et se on niin kuin kriittisen tärkeä elementti tässä suhteessa. Ja se, että me nähtiin tässä joitain viikkoja sitten, tai paremminkin ehkä kuultiin joitain viikkoja sitten ukrainalaisen korkeimman poliittisen johdon toistuvia pyyntöjä raskaasta aseistuksesta, niin kertoo tietysti siitä, että sitä ei ole ollut Ukrainassa ensinnäkin tarpeeksi, ja siksi toisekseen sillä pyritään rakentamaan tuota äsken kuvailemaan tällaista niin kuin operatiivista hyökkäyskykyä, tai paremminkin ehkä niin kuin alueellista taisteluiden ratkaisemiskykyä ukrainalaisille. Ja mikäli sitä saadaan, ja mikäli sitä saadaan, nopeasti noin niin kuin tarkastettuna käyttöön ja koulutettua joukolle ja joukkoja kyetään organisoimaan yhtenäisen johdon alle, niin me saatetaan nähdä tässä vielä sellaisia kehityksiä ukrainalaisten taholta, joita ei niin kuin sodan ensimmäisenä päivinä osattu kuvitellakaan. Tämä jää varmasti kyllä historia jonkinnäköisenä yllätyssotana siinäkin mielessä, että ei tämä ole mennyt yhtään käsikirjoitusten mukaan. Se, mitä sä nyt kuvailette tässä näin, niin kuulostaa siltä, että kun konflikti pitkittyy, niin Ukrainalla on ihan todellisia mahdollisuuksia kehittää itseään ja omia kyvykkyyksiä ja tehdä itsestään voimakkaamman. Sitten taas Venäjällä on ollut suuria hankaluuksia ylläpitää edes sitä, millä lähdettiin alun perin liikenteestä. Joo, se on sinällään ihan totta, että jos me otetaan vaikka jotain snapshotteja sieltä täältä vaikka Itä-Ukrainaa ja me aletaan laskemaan niin kuin sellaisia potentiaalisia joukkokokonaisuuksia, niin me havaitaan, että niin kuin vaikka venäläisen joukkokeskittymä jossain Izyumin alueella sijaitseekin, niin sillä samalla alueella on kuitenkin sen verran irti olevaa ukrainalaista joukkoa, että se taistelu on vähintäänkin pattitilanne tai tällainen niin kuin pysähtynyt hyökkäys, eikä venäläisillä ole sellaista ratkaisuvoimaa esimerkiksi kyseisellä alueella. Ja sitten jos me katsotaan siellä täällä ympäri niin kuin muualla Ukrainaa tai muualla näitä taistelualueita, niin me ymmärrämme, että ukrainalaisilla alkaa kehittyä myös sellaisia, no jos ei nyt ihan ratkaisukykyisiä tällaisia niin kuin hyökkäysjoukkoja, niin ainakin sellaisia alueellisia hyökkäyskykyjä, jolla sitten, kuten esimerkiksi Harkovan alueella, niin tehdään tällaisia aika merkittäviäkin niin kuin venäläiseen ryhmitykseen tapahtuvia tunkeutumisia ja oman alueen takaisin valtaamista. Kyllä. Mitkä on nämä sitten läntiset aseet, jotka antaa Ukrainalle tätä hyökkäyskykyä? No joo, kyllä se, vaikka tässä nyt ollaan niin kuin minun alallani ollaan nyt tällaista
niin panssarivaunun obituaaria haluttu kirjoittaa jo monta kymmentä vuotta, niin kyllä niin kuin vaunukalusto on sellainen yksi keskeinen elementti. Et ei ole olemassa vielä sellaista välinettä, jolla ajettaisiin vihollisen ryhmitykseen hyvässä suojassa tulivoimaisesti ja omattaisiin sellainen ikään kuin päälleajokyky ja tällaisen niin kuin puolustuksen murtamisen kyky samassa määrin kuin panssarivaunussa on kuljettaen sen sisällä jalkaväkeä, joka on siis se käytännössä se miehitysvoima edelleenkin vielä maasodan käynnissä, vaikka taisteluroboteista puhutaankin ja niin edespäin. Siis vaunukalusto on yksi. Sitten toinen elementti on se, että minkä verran saadaan niin kuin epäsuoran tulen kalustoa ja minkä verran sille saadaan ampumatarviketta ja miten hyvin se logistinen ketju sen ampumatarvikkeen sille niin kuin kanuunalle toimittamiseksi toimii. Ja tätä kaikkea sitten suojaa käytännössä ilmatorjunta. Eli niin kuin nämä elementit tässä niin kuin näiden maasodan käynnillisten niin kuin keskeistä, tai ne ovat sellaisia eräänlaisia maasodan käynnillisiä kulminaatiopisteitä, näin kai voisi sanoa. Joo. Tämä on erittäin mukava kuulla, että olet sitä mieltä, että panssarivaunu ei ole vielä niin täysin hautaan heitetty vehje. Mä olin siis itse vaununjohtajana. Niin, joo. Mä oon käyttänyt liikaa elämästäni siihen, että on erinäisillä internetin keskustelupalstoilla tästä asiasta väitellyt ihmisten kanssa. Nyt on sentään joku asiantuntija, johon viitata. Joo, se olisi liian helppoa sanoa, että panssarivaunu olisi niin kuin kuollut ja pian kuopattava laite, koska siis ei ole mitään, mikä sen tulisi korvaamaan siis sellaisenaan. On paljon esitelty niin kuin erilaisia ajatuksia siitä, että kaukovaikutteisuus olisi sen sellaisen massottavan tulenkäytön, että tavallaan täsmäaseet kaukovaikutteisina olisivat sen massottavan tulenkäytön korvaava elementti, ja sitten sen tulenkäytön vaikutusten hyödyntämiseksi ei tarvittaisikaan enää mittavia panssarijoukkoja, jotka ikään kuin modernin ratsuväen tapaan rynnäköivät tällaisesta puolustusryhmityksestä läpi, ei ole sellaista, niin kuin, siis se kehitys olisi, jos mentäisiin tähän minun kuvailemaan, niin vaikka niin kuin pienten ja ketterien joukkojen tällaiseen täsmäasetulen käyttöön tarkasti vastustajan tällaisia kriittisiä suorituskykyjä vastaan, niin toki siis kyllä siitä on nähtävissä sellaista niin kuin ihan jo niin kuin laskennallista tällaista vaikutusperusteista suuntautuneisuutta sodankäynnistä. Yhdysvaltalaiset rakentaa omaa niin kuin ymmärrystään maataistelusta tällaisen niin kuin periaatteiden varaan, nimenomaan tällaisen niin kuin vaikutusperusteisen periaatteen varaan. Pilkku, mutta edelleen se sodan todellisuus osoittaa, että esimerkiksi vaunut ja panssarintorjunta taistelevat keskenään tavalla, jossa se panssarin torjunta on kuitenkin niin kuin se puolustajan aseistus, ei niinkään sen niin kuin sen offensiivisen toiminnan kannalta kriittisen tärkeä elementti, vaan se on nimenomaan se panssarivaunu, joka kuljettaa sitä miehistöä, maa-aluetta miehittävää miehistöä paikasta toiseen verraten hyvässä suojassa, verraten tulivoimaisesti. Ei ole oikein korvaavaa järjestelmää vielä olemassa. Jos ei sitten jotain taisteluraportteja tässä yhtäkkiä yllättäen tuodeta taistelukentälle, joo. Niin, itse asiassa taistelurobotit on nyt mainittu 2 kertaa. Tuon panssarintorjuntajutunhan kaikki suomalaiset varusmiehet tietää, kun Niinisadossa amerikkalaiset tulee ottamaan meiltä turpaan ja opettelemaan, miten se tehdään. Mutta dronet Ukrainassa ja dronet myös Suomessa, että tässä sodan alussa oli semmoinen hyvä propagandabiisi Bayraktar-dronesta, mutta näillä droneilla ylipäätänsä on ollut vissiin kuitenkin ihan merkittäväkin vaikutus tässä sodassa. On. Yksi tietysti on tuo mainitsemasi psykologinen vaikutus, joka sellaisenaan on siis totta kai se on merkittävä, mutta että me ollaan nyt oikeastaan 2 sotaa nähty, jossa nämä dronet ovat tehneet sellaisia tärkeitä esimarsseja omassa merkityksessään. Yksi näistä on ollut tämä Vuoristo-Karabahin konflikti, hyvin lyhytaikainen sellainen, ja sitten toinen on sitten tämä Ukrainan konflikti. Ja keskeinen elementti nyt tässä on se, että
meikäläinen ilmatorjunta, siis käytännössä niin kuin ilmatorjunta tällaisessa konventionaalisessa aseväessä, niin ei ole rakennettu torjumaan matalalla hitaasti lentäviä pieniä maaleja, vaan se on rakennettu torjumaan korkealla kovaa lentäviä niin verraten isokokoisia maaleja. Ja tämä on sellainen tietysti ongelma, jota eivät ole ratkaisseet edes ne, joilla on ihan merkittävästi resursseja saatavillaan, esimerkiksi Persianlahden maissa olevat aseväet. Niin kun me tiedetään, että tällaisia iskuja tehdään esimerkiksi öljyjalostamoihin Persianlahdella, niin me voidaan ihan perustellusti olettaa, että kyllä niitä ainakin tällaisia järjestelmiä, koska ne ovat verraten halpoja, niin käytetään myös sitten tällaisessa korkean intensiteetin sodassakin niin ikään, niin kuin me ollaan nyt nähty, ja ihan jopa menestyksekkäästi, sekä maalin osoitustehtäviin että ihan tuhoamistehtäviin. Joo. Seurattiinko sitten PV:llä myös tätä Vuoristo-Karabakin konfliktia aikoina? Tai eihän tästä nyt aikoinaan, kun tämä oli 9 kuukautta sitten. Niin, joo. Siis totta kai, kyllä tämä on ollut ihan niin kuin mielenkiinnon kohdeena, erityisesti tämä lennokkitoiminta Vuoristo-Karabahissa. Mutta tietysti me puhutaan ihan toisenlaisesta konfliktista kuin me, mitä Ukrainassa nähdään, niin no siis sellainen tietynlainen komparatiivinen asetelma, tämä voisi olla, kun niistä tutkimuskysymyksistä puhuttiin, niin verrattaisiin vaikka jotain vaikutuskykyisten lennokkien toimintaa Vuoristo-Karabahissa ja sitten jossain tietyssä Ukrainan sodan viikkokokonaisuuksissa. Tässä voisi olla esimerkiksi sellainen potentiaalinen vink-vink pro-gradun aihe sinne jollekin kuulijalle, jos kiinnostaa tulla esimerkiksi opintoja tekemään meille meikäläiseen yliopistoon. Tervetuloa vaan. Joo, ei, mä kyselin vaan just sillä, kun mua harmitti sillä aikoinaan vähän se, että se jäi niin vähälle huomiolle, kun mielestäni siinä oli hyvin paljon niin kuin nyt Ukrainan konfliktiin peiloten, niin siinä oli hyvin paljon mun mielestä tällaisia niin kuin, just niin kuin nämä droneet ja sitten tämä niin kuin pienen PST-ryhmän käyttö, tiuha käyttö, niin siinä oli mielenkiintoisia tämmöisiä niin kuin peilaavia asetelmia, vaikka toki sitten niin kysymyksessä on kuitenkin täysin erilainen maasto ja silleen jo. Joo, luonnollisesti vertailut on tietysti sellaisena vähän varsinkin tämän, niin kuin tämän maantieteen takia vähän vaikeita, mutta olet ihan oikeassa, kyllä se verraten pienelle huomiolle jäi. Toki tietysti ammattilaiset sitä seurasivat ja osoittivat sitä kohtaan mielenkiintoa. Esimerkiksi nyt jonkun verran julkisuudessakin ollut entinen puolustusvoimien tiedustelupäällikkö tai pääsikönnän tiedustelupäällikkö, kenraali EVP Pekka Toveri, teki sitä ihan ansiokkaan sellaisen artikkelin panssariprikaatin julkaisema lehteen mielenkiintoisia pohdintoja käytännössä on tehty tästä aiheesta. No, erityisesti nyt sen sellaisen niin kuin lennokista tehtävän panssarin torjunnan kautta jo. Nyt kun muuten päästiin jo tähän vähän niin kuin kalustokäpistelyn aiheeseen, niin teillähän on nyt tullut puolustusvoimille tämmöinen ilouutinen 5.4. Eli noin kuukausi sitten, että 2,2 miljardia euroa tulee lisää fyrkkaa käteen. Joo. Niin, mitenkäs tämä Ukrainan sota niin kuin vaikuttaa PV:n tuleviin niin kuin tämmöisiin kalustohankintoihin, niin siitä ei varmaan voi vielä puhua, mutta semmoisiin niin kuin tuleviin suorituskykyihin, mitä haluttaisiin tai mitä ollaan nyt huomattu, että hei, tämmöistä ehkä pitäisi hankkia tällä 2,2 lisämiljardilla. Joo, minun on aika vaikea tähän ottaa kantaa, koska tiedän tuossa muutaman kollegan kanssa keskustelen, että tällä hetkellä niin kuin kirjoituskoneet erilaisilla niin kuin suunnitteluosastoilla käyvät aika kovaa vauhtia ja erilaisia mietintöjä tehdään ja tarkasteluja tehdään näistä määrärahakehyksistä ja niiden jakamisesta ja niin edespäin. Siis siinä määrin, että jos minä sanoisin jotain, niin se saattaa olla huomenna vanha. Mutta siis voin kertoa, että tässä tehdään niin kuin todella kovasti töitä ja lamppua poltetaan myöhäiseen iltaan niin tuolla Kaartin korttelissa Helsingissä kuin niin kuin ihan puolustushaareesikunnissakin, että kyllä tässä ollaan tietysti kovin kiitollisia siitä, että ollaan saatu tällainen ensinnäkin niin kuin tietysti tunnustus suomalaisen puolustuslaitosta ja puolustusvoimia kohtaan, että meille on uskottu näin merkittävä lisäpanostus, ja sitten tietysti osaltaan se on myös meidän kannaltamme kauhean tärkeä luottamuksen osoitus myös siitä, että tähän järjestelmään halutaan satsata kansallisesti
tavalla, joka vetää Euroopassa vertoja monessakin suhteessa. Okei. Eli asiasta ei vielä voida kertoa. Mutta... No joo, koska niin kuin, pohdinnat voivat olla huomenna vanhoja, kun niin kuin, mietinnöt ja tarkastelut ja tutkimukset ja niin edespäin saattavat osoittaa jotain muuta kuin mitä tänään ilmaisee. Joo. Noniin, mutta rahalle kuitenkin varmasti jotain käyttöä keksitään ja joo, sitä varmasti. Käyttöä mietitään tarkkaan. Joo, ihan varmasti. Siis erityisesti niin kuin tietysti koulutus ja sen koulutusolosuhteiden ja esimerkiksi kertausharjoitusmäärät ja tällaiset näin, niin voisin kuvitella, että ovat niin kuin, ylläpidon kohteena esimerkiksi. Hmm. Tuota. Ville, onko sinulla joku hyvä tähän vielä? Meillä on aika hyvin käyty kyllä näitä aiheita. Niin, tässähän nyt ollaan perinteisen tunnin mittari just ylitetty. Nyt voisi olla sellainen hyvä hetki vähän miettiä, että onko tässä keskustelun aikana tullut jotain mietteitä. Mä oon itse vaan suoraan lennosta kysynyt, jos mulla on tullut jotain mieleen, mutta olisiko jotain vielä, mitä voisi sopia käsiteltävän tähän loppuun? No tietysti kyllä se niin kuin, jos niin kuin siis läntistä niin kuin, tällaista niin kuin puolustusyhteistyötä tarkastelee, niin kyllähän tämä niin kuin sota karmeudessaan ja inhimillisessä katastrofissaan tai katastrofaalisuudessaan onkaan niin kuin niin karmea asia kuin se on, niin kyllä tämä on antanut niin kuin sellaisen selkänojan esimerkiksi Naton sisäiselle yhteistyölle tai niin kuin kahdenvälisille puolustusyhteistyölle, mitä lännen keskuudessa ja läntisten valtioiden välillä tehdään. Eihän mikään ole niin kuin verrattavissa siihen, ei hyvät ja niin kuin lämpimät suhteet ole niin merkityksellisiä kuin tällainen ulkoinen uhka, jota vasten pitää niin kuin parantaa omia suorituskykyjä yhdessä toisten kanssa. Sinällään me eletään niin kuin sekä Ukrainan sodan kannalta kauhean mielenkiintoista aikaa tässä puolustusjärjestelmän parissa suomalaisittain noin niin kuin kehityksen ja määrärahalisäysten ja niin edespäin osalta, mutta sitten toisaalta me eletään myös niin kuin tällaisen läntisen yhä tiivistyvän yhteistyön kanssa kovin mielenkiintoista aikaa erityisesti täällä Itämeren alueella. Et seuraamukset ovat, et niin kuin ne Ukrainan laineet lyövät uudestaan kyllä aika niin kuin tuntuvasti myös tänne pohjoiseen, näin kai voisi niin kuin kuvainnollisesti sanoa. Okei. Mielenkiintoista kuulla. Vaikuttaa siltä, että kerrankin täällä Pohjolassakin tapahtuu lyhyessä ajassa jotain suuria muutoksia. Niitä on jännä nähdä sitten. Toivottavasti ei lyhyessä ajassa liian suuria muutoksia. Ei, se ei ole ehkä ihan... Vaikka niin kuin puolustusratkaisut niin kuin saattaa niin kuin olla yhä syvenevämpää yhteistyötä niin kuin kumppanimaiden kanssa, tai olisit esimerkiksi niin kuin ratkaisu Naton suhteen mitä tahansa, niin ei tällainen niin kuin kehitys, mikä Ukrainasta liikkeelle on lähtenyt, niin se on aika peruuttamatonta noin niin kuin lyhyellä aikajänteellä. Että määrärahalisäyksiä tuskin otetaan missään maassa pois tai niin kuin yhä syvenevämpää tällaista puolustusyhteistyötä eri maiden välillä, niin ei se nyt siihen lakkaa, että sodassa tulisi tällainen jäätynyt tilanne. Että kyllä me ollaan saatu niin kuin, tai nähty olevan liikkeellä paljon sellaista julkisessa keskustelussa, minkä takaa löytyy ihan valtavia tällaisia valtionhallinnollisen koneistojen liikkeitä, joiden niin kuin uudelleen kääntäminen suuntaan tai toiseen on aika raskasta on niin kuin läntisissä yhteiskunnissa. Joo, eli siis asefirmojen osakesalkkuun. Joo, siis no ei minun tarvitse tietysti välttämättä hirveästi pörssikursseja katsoa, kun ihmetellään, kun Rheinmetallien ja Lockheed Martinin niin kurssit ovat kääntyneet, ainakin hetkellisesti kääntyivät tuossa sodan alkuvaiheessa ihan merkittävää nousua, että jos sellainen kiinnostaa, niin siinä noin niin kuin sijoitusvinkkejä näin niin kuin kieliposkassa ilmasta. Jep. Kaikille jotain, mutta nämä on tietysti ihan jokaisen henkilökohtaisia näkemyskysymyksiä. Omasta mielestä ainakin pitää
pitää omista arvoista kiinni ja osoittaa, että ainakaan hyökkäämällä ei saa mitään strategisia saavutuksia itselleen ja siitä on seuraamukset. Niin itse olen ihan tyytyväinen siihen, mihin suuntaan ollaan Suomessakin menossa. Tämä sota- ja historia-podi alkoi jo poliittiseksi viime talvena, kun Vikke liputti ydinvoiman puolesta. No, mutta tuota noin. Antti Paronen, sä oot majuurina Suomen puolustusvoimissa ja myös tutkijana Suomen maanpuolustuskorkeakoulussa. Millaista tutkimusta maanpuolustuskorkeakoululla tehdään ja miten sinne oikein pääsee tutkijaksi? No joo, siis minä olen tällainen vähän niin kuin sinällään epätyypillinen sotilas, että olen suunnannut varsinkin nyt tässä uranivaiheessa tätä uraani tällaisen niin kuin akateemisen tutkimuksen pariin, ja kun se on mahdollista maanpuolustuskorkeakoulussa, niin tämä on ollut aika niin kuin sinällään tietysti luonteva tapa toteuttaa tällaisia akateemisia, jos ei nyt niin kuin voisi sanoa, että ambitio, niin ainakin intohimoja, että tutkijahan yleensä on aika intohimoinen sitä omaa tutkimusaihettaan kohtaan. No, maanpuolustuskorkeakoulu on tietysti suomalainen sotatieteellinen yliopisto, ainut laatua ja pääasiassa me käytännössä koulutamme siis puolustusvoimien ja rajavartiolaitoksen tarpeisiin, niin kantahenkilökuntaan kuuluvaa upseeristoa. Me olemme siis ennen kaikkea kadettikoulu, ja me olemme sen lisäksi myös sitten sotakorkeakouluja, esiupseerikurssia, järjestämme erilaisia muita tällaisia, esimerkiksi valtakunnallisia maanpuolustuskursseja, ja tarjoamme esimerkiksi suomalaisia sotamuseopalveluita näin niin kuin historiasta kiinnostuneille kuulijoille vinkiksi. Miten sitten, minkälaista tutkimusta meillä tehdään, niin meillä on kolme ainelaitosta, puolustusvoimien kansainvälinen keskus ja erilaisia muita toimintoja, jossa tutkimusta tehdään. Meillä tehdään sotatekniikan tutkimusta, meillä tehdään kansainvälisen toiminnan tutkimusta, meillä tehdään sotilaspedagogista johtamisen tutkimusta, sitten minun edustamallinen sotataidon laitoksella tutkitaan strategiaa, turvallisuuspolitiikkaa, sotahistoriaa ja sitten tätä omaa edustamaani oppiainetta tai tieteenalaa eli operaatiotaitoa ja taktiikkaa. Ja meillä on erilaisia tutkijatehtäviä. Meillä on erikoistutkijan pestejä esimerkiksi siviili-ihmisille, jotka tutkivat jotain tiettyä mielenkiintoista kohdetta, mihin ovat sitten itseään niin kuin perehdyttäneet ja kouluttaneet. Ja sitten meillä on tällaisia niin kuin akateemisesti suuntautuneen sotilaan tehtäviä, kuten esimerkiksi sotilasprofessuuria tai apulaissotilasprofessuuria niin kuin itselläni, jotka yleensä suuntaavat sellaisiin aiheisiin, jotka liittyvät oleellisesti nimenomaan siihen sotilasammattiin, kuten esimerkiksi nyt tämä mainitsemani operaatiotaito ja taktiikka. Ja aiheethan tietysti voivat olla kaikkea niin kuin kaikkea maan ja taivaan väliltä, että jos minkälaista tutkimusta esimerkiksi niin kuin minä ohjaan, niin yksi kadetti tekee opinnäytetyötä siitä, että mitä me voitaisiin oppia järjestäytyneeltä rikollisuudelta näin niin kuin taktisien periaatteiden osalta. Sitten tehdään vaikka jotain pimeän verkon käyttöä operatiivisessa johtamisessa, niin edespäin. Siis mitä mielikuvituksellisimpia aiheita ihmisille tulee mieleen näin niin kuin sotaan, sotataitoon liittyen, niin kyllä meillä sitä varmaan joko on tutkittu tai sitten on ainakin tai on mahdollinen mielenkiinto tutkia. Okei. Kuulostaa kyllä erittäin mielenkiintoiselta opinahjolta. Tässä tulee väkisinkin mieleen niin kuin vähän kontrasteja, kun meillä on ollut Ilmari Käihkö meidän yleisimpänä sotataidon asiantuntijana Ruotsin vastaavasta laitoksesta. Tämä on selvästi vähän erilainen kuitenkin, että se Ruotsin vastaava laitos, niin sehän on niin kuin ennen kaikkea siviilikoulu, kun taas te olette ennen kaikkea niin kuin sotilasoppilaitos. Joo, meillä on ruotsalaisten kanssa tämä tällainen keskeinen ero, että siis ruotsalainen maanpuolustuskorkeakoulu tai Ruotsin First Fackshögskolan rehtori on siis minun ymmärtääkseni siviilivirkamies. Ja meillähän on prikaatikenraalin arvoinen upseeri, joka meidän tapauksessamme tietysti
kenraali Kalliomaan tapauksessa sattuu olemaan myös sotatieteiden tohtori. Hän on itse asiassa ensimmäinen laatua, joka on väitellyt maanpuolustuskorkeakoulusta, että ollaan sinällään niin kuin ympäri on käyty ja yhteen tultu tässäkin suhteessa, että me olemme kouluttaneet niin kuin ikään kuin meikäläinen sotakorkea ja sotatieteiden tohtori koulutusjärjestelmä on kouluttanut ikään kuin, niin kuin ensimmäisen rehtorinsa, jos näin voisi kenraali Kalliomaan henkilöä luonnehtia. Että sinällään ollaan niin kuin ihan jo tässäkin suhteessa niin kuin jo etaploitu osaksi niin kuin tiedeyhteisöä ja yliopistomaailmaa. Okei. Joo. Antti Paronen, kiitos erittäin paljon tästä erittäin mielenkiintoisesta haastattelusta. Mutta ennen kuin lopetetaan kokonaan, niin mikä me aina kysytään meidän haastateltavilta, niin mitä kuuluu Suomen seuratuimman sotilaan arkeen niin kuin seuraavien kuukausien ja viikkojen aikana? Miltä sun työpäivät näyttää tai tulee näyttämään? No ne näyttävät aika työntäyteisiltä. ja Ukrainan sota on yksi keskeisimpiä syitä siihen, että miksi ne on niin työntäyteisiä. Valtavasti tietoa on tarjolla ja sotataidon laboratorio eli sota on käynnissä Euroopassa, joten niin kaikki tieto mitä sieltä saadaan alkaa muodostaa jo ensimmäisiä sellaisia mahdollisia niin kuin tutkimusaiheita ja tutkimuskysymyksiä ja jopa niin kuin hypoteeseja tutkimukselle, jota me tulevaisuudessa tässä suhteessa tehdään ja jotta me pystytään kehittämään omaa puolustusjärjestelmäämme noin niin kuin ennakkoluulottomasti, niin sitä tässä tehdään parasta aikaa. Se työn tulokset eivät näy vielä ehkä vuoden päästä, eivätkä kahdenkaan. Ehkä ne näkyvät 5, ehkä 10 vuoden päästä. Mutta tutkimus on varsin hidasta ja pitkäjänteistä toimintaa. Et sitä tässä tehdään päivittäin ja työn täyteisinä päivinä kyllä täytyy sanoa. Okei. Selvä. Vielä kerran suuri kiitokset tosiaan minunkin puolestani. Oli tosi siistiä, että sait omasta kiireestäkin aikaa lohkaistua tälle podille. Tsemppiä tuleviin työtehtäviin. Sota- ja historia-podia pitää seurata Instagramissa, sillä siellä tiedotamme meidänkin tulevista tapahtumista ja suunnitelmista. Tämä oli tällä erää tässä ja seuraavalla kerralla todennäköisesti taas jotain ihan muuta. Kiitos oikein paljon. Kiitos.